Hyvää päivää katsojat ja tänään me maistetaan poppamiehen sipsejä tulisia. Hot habanero potato chips. Elikkä tulinen habanero perunalastu tai sipsi. 4/5 tai ehkä 9/5. Poppamies snack. Missä se nyt on? Tämmönen. Tää habanero maistuu kyllä. Mä oon vetänyt 5. Joo. 6. 7. 8. Vähän outo ilme. 8. No sitten. Aivan hirveetä. 9/9 se oli. Mä en juo mitään, kun juon. Joo. Olihan tää tulista. Ja kertokaa kommenteissa, jos pystytte maistamaan edes. Koska mä pystyin. 10, joo. Tää video alkaa olen tässä. Huomenna taas lisää videoita. Tilatkaa kanava, painakaa peukkua ja kello päälle. Joo, heippa!